Aina on maaseudulla asunut ja tykännyt olla metässä ja ajaa koneella, traktorilla ja tämmöisillä. Ja sitten hän mehtäalalle ja sinne pääsin. Ensimmäinen vuosi meni pitkälti siinä, että oltiin sahoamassa ja raivoamassa ja istutettiin taimia. Ja toisena vuonna rupesi olemaan sitten enemmän sitä koneella ajaa. Silloin kakkosvuonna yritin harjoittelupaikkaa löytää, mutta en löytänyt mistään. Sitten olin kakkosvuoden harjoittelun koululla harjoittelussa ja joskus sai opettajan luvalla mennä jo aikaisemmin mehtään kuin muut, että kävi ajamassa puita siellä. Kyllä ne luokkakaverit varmaan aika pitkälti oli nukkumassa silloin, kun minä olin jo metässä siellä. Kyllä ne mietti, että sä oot ihan sekaisin, kun mä aikaisemmin. No kolmosvuonna sitten pääsin pitkän etinen jälkeen tänne Karttulan mehtätyöhön. Sittenkö mäntti? Vähän kahtelemassa täältä löytti. Että alakkuun tuota Eastman tukkia, kun se oli, että sitä pitäisi saada pinnalle. Se meni aivan hyvin. Aika äkkiä rupesi kehittymään, kun pääsi oikeasti tekemään sitä hommaa. Ja minä olin siinä jonkun kuukauden harjoittelussa ja sitten vaihdettiin oppisopimus. Ja sitten kävin koulun loppuun sillä oppisopimuksella ja jäin tänne vakkariksi töihin. No kyllähän se mukava oli ja motivaatiotahan se tuopi ja tuntui, että on sitä jotain ehkä oikein tehnyt. Kyllä sitä aina tullaan, kun sen näkee tuon tuntituotoksen meille, niin sitten tullaan aina katseltua, että onko se nyt hyvä vai huono. Ja kyllä sitä aina tullaan mietittyä sitten päivän aikaan miettiä, että mitä pitäisi tehdä paremmin, mutta se on sitten kun johonkin on silleen tottunut, vaikka jotain kaurulaa pyöritellään, niin on silleen lihasmuistis semmosia turhia liikkeitä, jos pitää jättää pois ja pohtia, että mistä otat. Se olisi niinku tuosta kuormatilaa vierestä, kun siihen se olisi lyhyin matka viedä tuon osturiin. Siellä on mukava työskennellä. Tämmönen maisemakonttori aina maisema vaihtuu ja pystyy elukoita kahtelemaan milloin mitäkin hirviä juoksui. Siellä on mukava olla. Mullekin tullut vähän automaattisesti aina silleen kaltevia. Sitten aina toiselle puolelle laittaa vähän enemmän aluspuita kuin aika paljon tyvipiä äillä sermiin päin. Noita ohuita tuommoisia kujurliukuja, kun ne tulloo sermistä läpi muuten, niin sille on helpompi ajaa niitä tassalla. Ja sitten automaattisesti vähän kallistuu, niin pitäisi aina aluspuita laittaa sen verran toiselle puolelle. Se sitten tassas. Sieltä tullaan tältä reunasta niinku purettua. Sieltä on helpompi ottaa ja ottaa aina reunasta ja sitten keskelle jääpi semmonen nyppylä, niin ottaa sitten siitä ja ei tarvii silleen ruveta kaivelemaan. Sitten kahtoo tässä pian tasan, kun viepi tuonne pinolle ja eikä et siinä nyt otetaan sitten tästä keskeltä ja seuraavaksi tuolta laajista. Nyt olisi kuorma tyhjä ja lyvää se nosturi tuohon kuljetusasentoon ja lähdetään seuraavan kuorman hakkuun. Äänihän tuolta kuuluu tuolta palstalaijalta ja taitaa Samu olla siellä hakkaamassa. No meillä on kyllä hyvä työyhteisö. Myös soitellaan ristiin teillä toisillemme ja ei siellä yksin tarvii ihan olla kuitenkaan, että vaastellaan päivät pitkät tiellä ja aina pitää vähän sitten kilpaa ajaa, että kumpiko tekee ja kumpiko ajaa enemmän. Ja siinähän se menee päivät joutuu. No aika pitkälti ollaan aina saman moton perässä, että vakioketju on, mutta sitten jos ei ole ajaa tai jotain, niin sitten käydään jossain muualla jonkun muun perässä, jos sattuu olemaan ajamista. Mutta yleensä ollaan saman moton perässä. Ja sehän se on kaikista helpoin, kun on tottunut siihen jälkeenkin. Kaikki tekee vähän eri lailla, niin sitten kun on siihen yhteen jälkeen tottunut, niin sitä on helppo ajaa. Kesällä ajetaan jonkun verran havuja aina. Ajetaan aina vuorotellen suurin piirtein havuja ja puita ja syksyllä nyt ei ole mitään ihmeellistä, ajetaan puita ja no talvella on sitten aina kiireisintä aikaa. No, yritetään tehdä niin paljon kuin keritään vaan ja keväällähän se tulloo kelirikko ja se tahtoo aina olla pitkä, että se on semmonen miinus tiellä kyllä, silloin joutuu aina lommailemaan. Meillä on hyvin vapaa tämä työaika, että 2 vuoroa ajetaan vuoroviikkoa aamua ja iltaa, mutta saapi tehdä niin paljon kuin haluaa hommia ja sitten pystyy hyvin joustamaan ja ottaa männöä, niin tullaan vaikka vähän myöhemmin töihin ja on sitten vähän pitempi. No, en tiedä, on se mukava. Mukava on ja
Minä olen tykännyt kyllä olla tiellä, että ei ole valittamista. Suosittelen lähtemään, se on oma-aloitteinen ja semmonen reipas ja viihtyy tälleen Raahassa yksin ja naispuolesta pärjää ihan yhtä lailla tiellä. Työmatkat saattaa olla vähän pitkiä, että niihin kannattaa joskus varautua, mutta kyllä ehdottomasti suosittelen.